Validia kuntoutus on yksi aika, jonka sain elokuvan yhteistyökumppaneista. Tämä yhteistyö oli tosi luonteva ja aika osuva, koska mun roolihahmoni istuu aika ison osan elokuvasta pyörätuolissa. Ja tämä pyörätuolivalmennus, niin se oli mahdollista sitten toteuttaa Validia kuntoutuksen kautta. Sitten katse aina eteen, koska siellä edessä tulee uria, kynnyksiä, käpyjä. Sä et voi ajaa niitä päin. Se tökkää se eturengas siihen. Harjoiteltiin Olkan kanssa pyörätuolin käyttöä. Tuotiin asioita esille, mitä pitää tietää, kun on halvaantunut. Muistaa sen, että se vartalohallinta on huono. Me mentiin huikeeta vauhtia eteenpäin, koska Olka omaksui tämän jutun niin nopsaa. Ihan nappi! Validia kuntoutus löytyi sitä kautta, että tämä ihminen, josta elokuva on tehty, Jaana Kivimäki, niin hän on itse saanut aikanaan halvaantumisensa jälkeen niin nimenomaan apua ja kuntoutusta Validiasta. Koska mä joudun elämään tässä tuolissa koko lopun elämäni, niin mä haluaisin pärjätä tämän kanssa. Mä koen, että parhaimmillaan elokuvayhteistyö on sitä, että molemmat tahot saa siitä konkreettisesti jotakin. Ja tässä kohtaa ainakin niin Validian näkyvyys ja se todella, mitä he tekevät, näkyy tämän elokuvayhteistyökumppanuuden kautta. Ja me taas saatiin ihan konkreettinen apu siihen tekemiseen, niin tämä on minun mielestä elokuvayhteistyötä parhaimmillaan. Uusi koskettava kotimainen tositapahtumiin perustuva selviytymistarina. Aika, jonka sain. Elokuvateattereissa 13. maaliskuuta.